Hei, mä oon Mikka Rönkkö, mä oon apulaisprofessori Jyväskylän yliopiston kauppakorkeakoulusta ja tässä videossa mä kerron vähän, että miten GPT-tekoälyä voi käyttää yliopistossa. No mikä tää tällainen GPT on? Tää GPT-tekoäly on ollut olemassa pari vuotta, mutta tää oikeastaan tuli suurempaan tietoisuuteen tän ChatGPT-sovelluksen kautta. Eli tää ChatGPT on tällainen verkostoimen palvelu, jonne kuka tahansa voi ilmaiseksi kirjautua jos sulla on vaikka Googlen tili, sä voit sillä kirjautua tänne. Ja tää on tällainen chat-boksi, ja tänne chattiboksiin voi sitten kirjoitella kaikkea, ja tämä tekoäly sitten vastaa. Eli tämä on sellainen tekstigeneraattori. Tällä voi tehdä kaikenlaista hauskaa, sinne voi vaikka pyytää sitä tekoälyä kertomaan sulle vitsejä, tai mä oon käyttänyt tätä esimerkiksi kirjoittamaan kirjettä joulupukille, ja muuta tällaista vastaavaa. Eli täällä voi tämmöisiä kirjallisia tuotoksia tehdä. No, minkä takia tämä sitten on yliopiston kannalta relevantti, niin me päästään tähän, että pitää voi käyttää. Että aika usein meillä on kursseilla tällaisia esseetehtäviä, tässä on mun yrittäjyyden kurssin esseetehtävä, niin me voidaan kopipasta esse esseetehtävä tänne gpt ja GPT tai chat GPT sitten kirjoittaa meille sitä pelkältä tehtävän alla niin hienon esseen vastauksen. Eli tässä GPT nyt sitten kirjoitti tällaisen hienon kolmen kohdan esseen siitä, että onko Elon Musk yrittäjä, ja jos hän on, niin onko hän menestynyt yrittäjä, ja mikä sitten on vaikuttanut hänen menestykseen. Tämä mun esseen tehtävänä on tuolla 1 vai kaksi ja tämä nyt täyttää sen aika hyvin, ja antaisin tästä varmaan aika hyvät pisteet, jos joku opiskelija näin käyttäisi. Ja tämän, koska tässä on mahdollisuus huijata tällä, eli opiskelija voi kirjoittaa ilman, että miettii asioita ollenkaan itse, niin tämä on tietenkin keskusteltu aika paljon, että pitäisikö tämä nyt sitten kieltää. Ja tässä videossa mä kerron, että minkä takia tätä mun mielestä ei pidä kieltää. Toki pitää ohjata opiskelijoita, miten tätä käytetään, ja ihan kaikki tavat ei voi olla hyväksyttyjä. Mutta no niin kuin lähtökohtaisesti tällä, tällä tekoälysovelluksella, niin on monia muitakin sellaisia hyviä käyttötapoja. Ja mä kerron nyt kolme sellaista hyvää käyttötapaa, miten mä oon käyttänyt tätä omassa työssäni. Ja tämä tekoäly tuli tuossa 2022 loppupuolella ja mä olin silloin aloittelemassa kurssia jatko-opiskelijoille. Ja mä ajattelin, että hei, että mulla on pieni kurssi, niin nyt mulla on hyvä tällä kurssilla vähän, vähän miettiä, että miten tätä tekoälyä voisi käyttää. Ja jatko-opiskelijat lähtökohtaisesti on kurssilla, koska ne haluaa oppia, siellä ja hirveästi on mitään tällaisia huijausongelmia. Niin mä teen politiikan mun kurssille, jossa sanotaan, että tekoälyä saa käyttää. Ja jos sitä käyttää, niin pitää myös kertoa, että miten sitä on käyttänyt, jotta me voidaan oppia lisää siitä, että mitä hyödyllisiä asioita tällä voidaan tehdä. No, kun mä olin tehnyt omalle kurssille niin politiikan, niin sitten sana tietenkin siitä levisi ja sitten mut mukaan tämmöiseen työryhmään, jossa me kirjoitettiin sitten Jyväskylän yliopiston kauppakorkean tekoälypolitiikka. Me tehtiin tämä politiikka sen takia, että on sellainen asia, mitä jokaisen opettajan pitää miettiä, niin on hyvä, että opettajilla on jonkunnäköinen pohja, mistä lähtee, ettei kaikkia tarvitse perehtyä siihen, pitäisikö tämä kieltää vai ei. Jos ei kielletä, niin miten tämä pitäisi ohjeistaa. Mä käyn tämän politiikan läpi tämän videon lopussa ja vähän perustelen näitä eri kohtia. Tämä politiikasta sitten kuuli lehdistö ja lehdistö sitten, me laitettiin sitten lehdistölle tiedote ja muut laitettiin sinne yhteisenkilöksi, kun mä olin tätä oikeasti jo opetuksessa siinä vaiheessa käyttänyt. Ja tämän jälkeen multa on kysytty tästä asiasta aika monta kertaa, mikä on yksi pääsyistä, miksi mä teen tämän videon. Eli mä haluan selittää tämän nyt kaikille, että miten tätä mun mielestä voi käyttää hyvin ja tämän meidän politiikan. Mennään nyt näihin sitten hyvin käyttötapoihin. Eli se, että me kirjoitetaan tällä esseen vastauksia ilman, että me mietitään ollenkaan asiaa itse, niin se ei tietenkään ole mitenkään suotavaa tapaa käyttää tätä. Mutta katsotaan, että miten mä oon itse käyttänyt mun työssä, mun mielestä hyvällä tavalla, tätä tekoälyä. Ja ensimmäinen tapa, mikä on hyödyllinen, mikä voi olla varsinkin maisteritason opiskelle hyödyllinen, on artikkelin lukemisen avustaminen. Ja tämän, te tämän käyttötavan mulle kertoi yksi mun jatko-opiskelija. Eli mä olin antanut jatko-opiskelijalle tehtäväksi lukea yhden kirjanluvun, jossa puhuttiin tieteen filosofiasta. Ja koska se oli filosofian käsikirjasta, niin se oli semmoista terminologiaa ja kieltä, mikä oli hankala sille opiskelijalle. Niin opiskelija sen sijaan, että se olisi lukenut artikkelia, niin kuin mä on ohjeistanut, eli ensin alleviivataan päätermit, selvitetään pääkäsitteet, ja kun ymmärretään, miten ne käsitteet ja termit on määritelty, niin sitä aletaan lukemaan. Ja opiskelija ei tehnyt näin, vaan opiskelija teki sillä tavalla, että hän pisti tänne GPT-hän sen artikkelin tekstistä pätkän ja pyysi gpt -tä sitten selittämään sen hänelle yksinkertaisemmin. Ja mä näytän nyt, miten tämä toimii. Mä käytän tätä artikkelia maisteriatason opetuksessa mun tutkiusvelvollisuuskurssin alussa, missä me harjoitellaan artikkelien lukemista. Tämä on maisteriopiskelijoille ehkä vähän haastava artikkeli, koska tässä puhutaan, tässä on erityisterminologiaa, jos sitä ei ymmärrä, niin sitten tämä artikkeli on hankala lukea. Tämä artikkeli on tämmöinen pdf, niin siitä on vähän hankala kopipaste tekstiä, koska se on kahdessa palstassa, niin mä aloitan sillä tavalla tämän mun demon, että mä käyn etsimässä ResearchGateistä tämmöisen kirjoittajan oman version, ennen kuin se on taitettu sinne, sinne lehden formaattiin, sitten me otetaan tuolta, kopioidaan tekstiä tekstieditoriin, eli mä haluan tämän artikkelin intron käsitellä. Mä poistan sieltä sivunumerot, mä poistan sieltä yhden alaviitteen, mä poistan sieltä vähän turhia tällaisia, tällaisia tota välimerkkejä. Ja sitten mä pyydän chat-gpt, että selitä mulle tämä yksinkertaisemmin. Ja nyt chat-gpt sitten lyhyesti vetää mulle yhteen, että mistä tässä artikkelissa on kyse. Ja se meni ihan oikein. Sitten mä voin kysyä. Mitä tarkoittaa fungibility, mikä on erikoistermi tässä? Menee ihan oikein. Mä kysyn, mitä imprinting tarkoittaa. No nyt mennään metsään. Tämä oli termi, joka tässä artikkelissa käytetään, mutta tätä käytetään myös muissa merkityksissä eri konteksteissa. Niin mun pitää kysyä tarkemmin, että erityisesti tässä artikkelissa, joka käsittelee kansainvälistymistä, niin mitä imprinting tarkoittaa. Ja nyt se menee sitten oikein. Sitten mä kysyn, mitä tarkoittaa moderaattori, Moderaattori on sellainen muuttuja, joka vaikuttaa kahden muun muuttujan väliseen yhteyden voimakkuuteen. Ja GPT selittää sen ihan oikein. GPT huomaa myös, että tässä artikkelissa puhutaan, että tässä on kolme moderaattoria. Ja sitten se tekee meille kolmen kohdan listan. No, tämä lista ei ole lähellekään sitä, mitä artikkelissa puhutaan. Eli tämä on tällainen hyvä työkalu artikkeleiden isojen kokonaisuuksien yhteenvetoon ja sä voit kysyä siltä yksityiskohtia. Se joskus saa ne oikein, joskus saa ne väärin, mutta yleensä se antaa vähän oikein suuntaista. Ja sitten jos se menee ihan metsään, niin kuin se tässä ruvesi puhumaan geneistä ja muista sellaisesta tuossa tota imprintingin kohdalla, niin sen sitten huomaa. Eli tämä on siinä mielessä hyvä, että tämä opettaa sulle myös kriittistä ajattelua. Tämä on käyttötapa, jonka mä opetan maisteriopiskelijoille. Eli kun tulee hankala teksti, niin pyytäkää GPTtä selittämään ja sitten miettikää itse. Että se saattaa opettaa sitä ymmärtämistä, koska tämä antaa sulle yhden tavan tulkita sen artikkelin. Tämä on myös toinen hyvä demo sen takia, että tämä näyttää, että tässä tulee virhetilanne. Eli tämä on teknologia demo tällä hetkellä, tämä ei ole valmis tuote ja tässä on kapasiteettiongelmia ja joskus sulle tulee virheitä, mutta nyt sitten tämä kuitenkin sai meille tämän tuotettua tämän, Vastauksen. Katsotaan toinen käyttötapa, ideoiden tuottaminen. Jos me mietitään, että meidän pitää lähteä ihan kokonaan uutta kirjallisuuden aluetta, vaikka ottaa haltuun, niin meillä on vaihtoehto, on, että me laitetaan Google Scholariin, jos me laitetaan sinne vaikka entrepreneurship, niin sieltä tulee todella paljon artikkeleja ja se on vähän hankala sitten miettiä, että mistä mä lähden liikkeelle. Yleensä ne artikkelit koskevat jotain yksittäistä yrittäjien tutkimuksen osa-aluetta. Me voidaan pyytää gpt kertomaan meille, että mitkä on yrittäjyyden tutkimuksen jotkut pääkäsitteet ja teoriat. Ja sitten se rupeaa meille kertomaan niitä. Ensimmäinen vastaus on opportunity recognition, kuulus mun listalle. Sitten tulee resource-based views on strategiaa ja yrittäjyyttä, social networks ja yrittäjyyttä. Effectuation, yrittäjyyteen liittyvä termi, lean startup practice on termi enemmän entrepreneur ecosystem on tämmöinen kuuma aihe ja sitten se kertoo jotain muitakin juttuja. No onko tämä nyt sitten se lista, että mistä mä lähtisin lukemaan yrittäjyyden kirjallisuudesta? Ei ehkä, mutta oli sinne jotain oikeaa. Eli tämä, jos sun pitää jotain uutta lähteä tutkimaan, niin ehkä tässä olisi hyviä hakusanoja. Toinen, mitä me voidaan tehdä, niin me voidaan pyytää sitä kertomaan meille, että jos mun pitäisi opettaa yrittäjyyden kurssi, niin minkälainen kurssirunko voisi olla? se kertoo oppimistavoitteet, se kertoo meille viikkoaikataulun ja sitten se kertoo vielä arvostelun ja mitä pitää tehdä, jotta kurssista pääsee läpi. No olisiko tämä valmis kurssi ja kannattaisiko tällä lähteä liikkeelle, niin vastaus on, että ei missään nimessä ole valmis, kyllähän sun pitää paljon muutakin sinne miettiä sinne kurssille kuin pelkästään aiheellista. Pitää miettiä kirjallisuutta. Me voitaisiin toki pyytää, häntä, että pyytää GPTtä sitten meille oppikirjaa tähän, mutta ehkä tässä vaiheessa olisi parempi, että opettaja ottaa tämän ja rupeaa miettimään asiaa itse. Mutta jos minun pitäisi kurssi tehdä ihan puhtaalta pöydältä, niin kun minulla on yksi a elonen tai yksi tyhjä dokumentti, mihin mä rupean sitä kurssirunkoa hahmottelemaan, niin se liikkeelle lähteminen niin saattaa olla hankalaa. Niin kyllähän tämä nyt antaa semmoisen ihan hyvän lähtökohdan, että tämä on ihan järkevä, järkevä, lista, mitä mä voisin yrittäen kurssilla käydä läpi. Niin ottaisin tuosta käyttöön ja sitten lähtisin miettimään, että mitä mä otan pois ja mitä mä lisään. Tämä ei oikeastaan ole sen kummosempi kuin, että katsot jonkun oppikirjan suositellun kurssirungon ja lähdet siitä sitten kehittämään omaa sen pohjalle. Eli tämä on hyvä tälleen ideoiden hakemiseen. Tämä ei missään nimessä ole lopullinen tuote, mutta tämä on niin kuin lähtökohta, mistä sä lähdet miettimään sitä omaa kurssia. Tämä on lähtökohta, mistä sä lähdet tuota kirjallisuutta penkomaan. Ja tämä on sellainen asia, tämä ideoiden hakeminen, minkä mä opetan varsinkin granun nyt sitten tästä eteenpäin, koska tämä nopeuttaa sitä työtä, että mistä artikkelista mä lähden liikkeelle tutkimaan tätä, tutustumaan tähän kirjallisuuteen. Kolmas käyttötapa on tällainen, joka ei käydä tätä chat-GPTtä, Toki tätä voisi chat tehdä, mutta mä oon ostanut ja asentanut tämmöisen pluginin, tämmöisen Elephas-nimisen ohjelmisto, joka on Macin plugin, ja se integroituu tähän käyttöjärjestelmään, eli se on tuolta palkista sit saatavilla kaikissa ohjelmissa. Ja mulla on tässä artikkeli-drafti, tämä on menossa konferenssiin, ja tässä on intro, joka on neljä kappaletta, se on introx vähän liian pitkä ja sitä pitäisi vähän napakoittaa. Siellä on kaiken näköistä detaljaa ja se on ehkä vähän hankala lukea. Niin mä voin tehdä sillä tavalla, että mä tästä maalaan tämän tekstin. Mä en ihan koko intro voi ottaa, kun se on liian pitkä ja sitten mä otan tuolta rewrite. Ja nyt sitten se miettii hetken aikaa ja sitten se uudelleen kirjoitti sen meille lyhyemmäksi. Nyt mä voin maalaa koko tekstin, kun osa on lyhennetty. Ja mä pistän rewrite ja sitten se kirjoittaa meille sen uudelleen. Ja tässä on nyt sitten yhtenä kappaleena tämä mun neljän kappaleen intro, jossa on nämä samat pääasiat, mitä tässä introssa oli, mutta huomattavasti paljon lukioystävällisemmässä muodossa. No, tämä on tosi hyödyllinen monessakin suhteessa. Ensinnäkin artikkeleissa, kun kirjoitetaan, niin aika usein meillä on, sellainen, meillä on sivurajoituksia. Ja jos meidän artikkeli on liian pitkä, niin se artikkelin lyhentäminen on aika tuskasta kahdestakin syystä. Ensinnäkin oman tekstin deletoiminen on aika haastavaa noin niin kuin henkisesti. Ja sitten toinen juttu on se, että joskus sitä on hankala miettiä, että mikä siinä on se niin kuin ydin ja mikä on detaali, mikä voi erittää pois. Niin tämä tekoälyn käyttö tässä yhteydessä niin on hyödyllistä. Se, miten mä teen tämän itse käytännössä, niin mä otan muutaman kappaleen kerrallaan. Jos mä otan kokonaisen osion, niin se ei toimi hyvin, eli tämä toimii hyvin tällaisen lyhyemmälle tekstinpätkille. Ja sitten mä teen siitä tekstistä kaksi kopiota allekkain, ja sitten sen jälkeen pyydän tekoälyä toisen kopion sitten lyhentämään ja uudelleen kirjoittamaan. Ja sitten mä vertaan siihen mun alkuperäiseen, että tuliko virheitä, poistuiko se jotain oleellista, ja sitten mä yleensä otan sen tekoälyn kirjoittaman jutun siitä sitten lähtökohdaksi. Eli tämä nopeuttaa editointia. Toinen, mihin tämä on hyvä, on, että jos, ei ole, jos kirjoittaminen ei ole henkilön vahvuus ja on vaikka hankaluuksia tehdä semmoisia hyvin rakennettuja kappaleita, niin tämä osaa sen niin tekstin rakenteistamisen tosi hyvin. Eli kappaleissa on yleensä tota, jonkunnäköinen introlause, näköinen yhteenvetolause ja sitten välissä on niitä semmoisia tukilauseita, niin kuin hyvissä kappaleissa pitää ollakin. Mä oon käyttänyt tätä jatko-opiskelijoiden tekstien siistimiseen. Joskus mä oon käyttänyt tätä sellaiseen, kun joku opiskelija laittoi mulle joku jutun, mitä oli hankala ymmärtää, mä uudelleen kirjoitin sen, ja sitten mä laitoin sen opiskelijan takaisin, kysyin, että onko tämä, mitä sä tarkoitat ja vastaus tuli, että kyllä. Mun kollega on käyttänyt tätä jo yhdessä artikkelissa, joka on julkaistu. Hänelle tuli, tuli, tuli tota, hänen kanssakirjoittajalta pitkäkö tekstinpätkä, joku ehkä 3-5 sivua, jonka tämä kanssakirjoittaja alusi artikkelin diskussioon. Artikkeli ei tilaa, niin tämä mun kollega sitten pisti tekoälylle ja sanoi, että lyhennä tämä. Ja sitten se lyhennetty versio laitettiin sinne, sinne tota artikkeliin. Eli oleellista tässä on se, että tällä ei nyt luoda uutta sisältöä, vaan tämä on enemmän tämmöinen kielehuollon ja tiivistämisen työkalu, jolla voit sun omaa kirjoittamista parantaa. No, tämä oli tämä hyvä kolmas käyttötapa. Ja nyt sitten kun mietitään politiikkaa, että miten yliopistossa pitäisi suhtautua tähän tekoälyyn, niin on hyvä ymmärtää, että tämä GPT ja muut tällaiset generatiiviset tekoälyt, nämä on aika uusi juttu ja teknologia kehittyy, niin tämä ei missään jää tähän. Ja nyt oli Helsingin Sanomissa vähän aikaa sitten juttu, että Microsoft investoi miljardeja dollareita, netissä liikkuu huhu, että 10 miljardia, tähän OpenAI-yhtiöön, joka on tämän chat gpt tekoälyn kehittänyt. Ja Microsoft sanoo, että he integroivat tämän teknologian heidän kaikkiin tuotteisiinsa. Heillä on tällä hetkellä teknologia demo netissä, missä Bing-hakukoneessa on chatit ominaisuus. Se ei toimi ehkä vielä niin hyvin kuin se haluttaisiin toimivan, mutta se näyttää vähän, mikä on, minne menossa. Tämä tulee todennäköisesti integroitumaan Wordiin, Wordin oikolukuun, on olemassa jo nyt kolmannen osapuolen kirjoittama tai tekemä tämmöinen Wordin plugini nimeltä Ghostwriter, mikä elää Wordin sivupalkissa ja sä voit siellä chattailla tämän GPTn kanssa ja voit sitten pyytää sitä editoimaan sun omaa tekstiä. Eli kun nämä tulee, tulee integroitumaan kaikkiin näihin Office-työkaluihin ja käyttöjärjestelmään, niin näiden kieltäminen olisi aika järjetöntä. Mennään nyt katsomaan tähän meidän, tämän meidän politiikkaa tarkemmin. Eli tässä meidän politiikassa on seitsemän kohtaa. Meidän ensimmäinen kohta on, että näiden työkalujen käyttö on sallittua. Tämä on sen takia sallittua, että me nähdään, että tämä on sellainen asia, mitä opiskelijat tulee käyttämään työelämässä. Ja toinen syy, miksi tätä me sallitaan tämä, on se, että niin kuin mä tässä jo sanoin, niin mä käytän itse tätä mun omassa työssä. Mun kollegat käyttävät tätä työssä nimenomaan kielenhuoltotyökaluna, Mä oon käyttänyt tätä keksimään mulle otsikkoja artikkeliin, syötän artikkelin abstraktin GPTlle, jaksan GPTlle, että miten nimeäisit tämän artikkelin. No sieltä tuli yksi hyvä artikkelin nimi ja sitä me käytettiin. Niin jos me itse käytetään tätä, niin se, että me kielletään sitä opiskelijoilta, niin on aika kaksinaismoraalistista. Sitten me näytettä kerrotaan näistä hyvistä käyttötavoista, eli käyttö, hyvä juttu, että ei, ei pidä käyttää ihan miten vaan mutta kielehuollinen käyttö, niin sitä kannattaa. Varsinkin gradun vaiheessa niin opiskelijoilla saattaa olla kirjoittamisen kanssa haasteita, kun kirjoitetaan englanniksi, tulee pitkiä kappaleita, niin tästä voi, voi sitten käyttää tätä ja sanoa, että kirjoitapa tämä paremmin. Kolmas pointti oleellinen, eli opiskelija on aina itse vastuussa sitä tuotoksesta, ja tämä on sellainen, mitä mä otin, otin, tuossa tota mun kanssa, eli jos tekoäly plagioi tai jos tekoäly laittaa sinne jotain ihan perusteetonta, perätöntä tekstiä, niin sitä käsitellään ikään kuin se olisi opiskelijan tekstiä. Eli me mennään sitten plagiointi jutut, jutut läpi. Eli pitää olla lähdekriittinen siihen, mitä tämä sanoo. Neljäs kohta on, että meidän pitää opettaa tämä opiskelijoille, miten tämä toimii. Ja me ollaan nyt miettimässä, tai miten tämä saa käyttää. Me ollaan miettimässä nyt, miten tämä käytännössä toteutetaan esimerkiksi tutkimusmenetelmä kurssille voidaan laittaa tai johdatusopintoihin, missä puhutaan akateemista tosta etiikasta ja plagioinnista, niin sinne, sinne voidaan laittaa moduuli tästä tekoälyn käytöstä. Viides kohta, mikä on sitten oleellinen opettajille, on, että Opettajien pitää olla tietoisia siitä, että miten hyviä vastauksia tällä voidaan tehdä heidän kurssin tehtäviin. Niin kuin mä aloitin tämän videon näyttämällä mun tehtävän, mun yrittäjän kurssin ensimmäiseen seminaariin, niin tekoälyllä sai tehtyä sinne kohtalaisen hyvän vastauksen. Mä se antanut sitä nelosen tai vitosen. Niin nyt jos tällaisia tehtäviä käytetään, niin ne pitää tehdä sillä tavalla, että niille ei pysty vastaan tekoälyllä, että sen sijaan me pyydetään tekoälyä analysoimaan Elon maskia niin otetaan vaikka joku keskisuomalainen yrittäjä, jonka opiskelijat tietää, mutta josta ei löydy sitten hirveästi tekstiä, millä tämä tekoäly olisi koulutettu, niin silloin sitä joutuu oikeasti miettimään itse, eikä tekoäly pysty siihen vastaamaan. Toinen tapa on sitten, että jos käyttää tämmöisiä esseitä, mihin on helppo tehdä vastauksia tekoälyllä, niin sitten pistetään sellaisten esseiden painoarvo pieneksi kurssiarvioinnissa. Eli tuo mun esse, sen painoarvo on pieni, sen tarkoitus on lähinnä se, että mä pystyn vähän varmistamaan, että opiskelijat lukee ilon Muskista kertovan tämmöisen tapauksen, tapauskertomuksen, jota mä käytän sitten seminaarissa keskustelun tukena. Ja sen ei ole tarkoitus mitenkään niin testata opiskelijoiden analyysikykyä. Niin jos sen painoarvo kurssi loppuarvioinnissa on vaikka 2 prosenttia, niin se, että sä pystyt sen tekemään GPT-llä, niin ei mitenkään iso juttu. Mutta se, että jos sun kurssin arviointi perustuu vaikka kuuteen esseen, mitä opiskelijat kirjoittaa, ja niistä kaikista pystyy saamaan vitosen sillä, että syöttää sen esseen tehtävän annon GPTlle, niin eihän se ole mitenkään hyväksyttävä. Eli tämä vaatii, vaatii, henkilökunnalta ja opettajilta myös vähän muutoksia työtapoihin ja sitä, että me mietitään tämmöisiä niin geneerisiä esseetehtäviä vähän eri tavalla. Sitten opiskelijan pitää kertoa, miten tätä kielimallia on käytetty. Ja tämä on tämmöinen meidän politiikassa nyt alkuvaiheessa käytössä oleva juttu, ja se johtuu siitä, että me halutaan ymmärtää, että mitä hyviä käyttötapoja tällä on, ja sitten niistä käyttötavoista, mitä me tiedetään, niin me halutaan ymmärtää vähän, että miten usein niitä käytetään, että käyttääkö opiskelijat ideoiden generointia, vai käyttääkö niitä vai mihin niitä käyttää. Ja sitten viimeisempänä meillä on se Tämä, että jokainen opettaja kuitenkin loppupeleissä itse päättää, miten omalla kurssilla toimii. Jos tämän haluaa yrittää kieltää, niin se on sitten opiskelija, opettaja voi sen tehdä, se pitää perustella. Jos puhutaan vaikka englannin kielen kurssista, niin siellä kielto on kielto olisi ehkä ihan perusteltua. Mutta hankala näissä kaikissa tämmöisissä kieloissa on sitten, että mitä sä niitä kieltoja valvot. Ja sitten jos sä kiellät sen vaikka tämän käyttämisen tekstin tuottamiseen, mutta sä sallit tämän käyttämisen tekstin, huoltoon, niin miten sä pystyt siitä lopputuloksesta sitten päättelemään, että onko sen tekstin lähtökohtana ollut oma teksti vai pelkästään tekoilla annettu tehtäväanto. Se lienee aika mahdotonta. Tämä meidän politiikka varmasti tästä kehittyy eteenpäin, kun me opitaan ymmärretään näitä enemmän ja ehditään miettiä tätä, mitä tämä sitten tarkoittaa käytännössä esimerkiksi graduohjauksen kannalta. Toivottavasti tämä video on ollut hyödyllinen. Ja mulle voi laittaa kysymyksiä tähän aiheeseen liittyen.